tasapisin ja korkein. Eli tämä on 7,5 metriä pitkä ja 3,10 korkea. Se on tässä varustuksessa tehtävä, että se on varomoottori tuolla kyydyssä siihen aikaan, että tuolla moottori mukana se on rikki. Ja toinen mukana matkassa. Siinä on kaistavahdit. Eli nykyinen ajotietoisessa tekniikka, kaikki mitä voi olla, vahtii kaistoja ja seuraa edessä menevää autoa. Mä olen ajanut tällä Jämsää tänä vuonna, niin tällä autolla, niin ajoin tuonne Metkoon silloin. Meidän toisen auton perässä, mä säädin sen auton siihen etuautoksi. Seuraan sitä, niin mä en pastanut jarrupolinta painanut kertaakaan ennen kuin Jämsän liikenne ympäri selvästi.